Mikko Hirvonen ajaa Jukojärvi ykkösellä pohjat, vaikka äskeisessä tilanteessa rikkoo autonsa tuulilasin. Urja kakkosella menee rikki sitten paljon enemmän muutakin. Ja nyt keskeltä vasen täys, heittää, 100. Hae oikee loiva ylinypy, heittää, tarkka. Ja pitkä vasen loiva, ylinypy sisältä heitto. Hurjavauhtinen ulosajo. Monta kertaa auto katon kautta ympäri ja Hirvosen kisa päättyy tähän. Tämä on Hirvosen uran pahin ja vaarallisimman näköinen onnettomuus. Mutta autokunta kömpii romusta ulos, vaikkakin hieman pyörällä päästään. Pois täältä! Varmaan mun pois.